Joo. Selvä. Eiköhän aloiteta nyt. No mistä aloitetaan? No ihan mistä herra haluaa. Täällä ollaan Sportin pukukopissa ja tuli ilmoitus, että tähän kauteen päättyy teikäläisen valmennusura. Niin mitkä nyt päällimmäiset mietteet? No päällimmäiset mietteet on tietenkin se, että niin se aika menee eteenpäin ja aina taaksepäin katsoen niin aika nopeasti kuluu, että 32 vuotta kun siitä on, kun valmentajan työt sai aloittaa, niin onhan se sitten jälkeenpäin katsottuna aika nopeasti mennyt. Mutta kyllähän siinä kaikessa, aika monessa mukavassa hommassa on saanut olla mukana. Ja se lähti sieltä Jyväskylästä? Jyväskylästä joo, ihan perinteistä kaavaa noudattaen. Voisi sanoa näin, että silloinen liigan päävalmentaja Hannu Aravirta kuunteli, se on kyllä ansiokasta, kuunteli nauramatta kehityskeskustelussa, että kuinka hyvä mä tulee olemaan seuraavalla kaudella maalissa, kun olin se edellisen kauden siinä availun luukkua niin sanotusti. Nauramatta pystyi kuuntelemaan ja sitten myös ehdotti sitä, että parhaiten palvelin tätä organisaatiota lopettamalla pelaamisen. Otit siitä koppia ja... No, niin kuin kaikki muutkin tärkeät päätökset, avioliitot ja lapsenteot, niin en tätäkään päätöstä tehnyt yksin, vaan Ara päätti mun puolesta, että pelaajaura loppuu ja hyvä. Hyvä niin, koska hän sitten tarjosi samalla töitä siinä valmennustiimissä. JYP HT oli siihen aikaan seuran nimi ja se oli kuitenkin, oltiin niin kuin liiga huippuorganisaatio. Heti mukaan niin kuin huipulle se oli niin kuin sillä tavalla onnekas. Siitä se sitten ura lähti ja ensin maalivahtivalmentajana sitten sen jälkeen eteenpäin uralla. Niin puhutaan vähän näistä uran alkuvaiheista, että mitkä ovat ne hetket, kun tiesit, että oikealla urapolulla olet? No en mä tiedä, tiedänkö mä sitä vieläkään, mutta kyllähän sitten semmoisia steppejä siinä, että ensimmäinen päävalmentaja pesti Savonlinnassa kaudelle 94-95. Että siinä olin ensin Aravira Hannu valmennusryhmässä JYPissä ja sitten olin sen jälkeen Kari Savolainen nousi päävalmentajaksi, niin siinä olin vuoden ja sen jälkeen sitten sain mahdollisuuden siirtyä Savonlinnaan silloiseen divisioonaan. Ja se oli hyvä kausi, erittäin värikäs kausi Savonlinnassa, kuten aina, mutta se päättyi siihen, että päästiin liigakarsintaan asti Sapkon kanssa ja kohdattiin Tampereen Ilves silloin liigakarsinnassa. Ja se antoi sellaisen uskon, että no, tämä päävalmentajahomma voisi ollakin se juttu. Mutta sitten Kari Savolainen pyysi palaamaan tuonne Jyväskylän liigan mukaan ja sitten palasin sitten sinne. Silloin oli vähän laajempi tehtäväkenttä, kun oli maalivahtivalmentaja, apuvalmentaja ja joukkueenjohtaja. Mutta se kuvaa hyvin sitä, mitä siihen aikaan oli, että silloin kun ensimmäisen kerran lähdin liikaa valmennushommiin, niin päävalmentajat oli ainoita koko päivätoimisia oikeastaan koko johtoryhmästä huoltajien lisäksi. Myös useimmat pelaajat oli myös niin sanotusti puoliammattilaisia. Tämä oli vielä 80-90-luvun vai? 90-luvun alkua. Että. Koska tähän tuli sitten muutos, että kuinka liiga ammattilaistui? No se, tämä oli hauskaa hommaa niin kauan kuin Jursinoviin tuli ja pilasi koko homma, että TPS rupesi harjoittelemaan ja pärjäämään tosi hyvin ja nousi harjoitusmäärät selvästi,
selvästi. Jursi teki ison palveluksen vakavasti puhuen Suomen jääkiekolle. Mutta tuota niin, niin. Sen koulusta yhä puhutaan tuolla. Niin, niin. Ja se, mutta siihen liittyy sitten paljon muutakin. Muun muassa se, että siinä oli sitten kiekko 6-7 oli niin kuin farmiseurana. Ja se pelaajamassa oli paljon laajempi kuin yksi joukkue. Yksi joukkue. Muistan siinä Savonlinnan vuosilta, kun kohdattiin kiekko 6-7. Itse asiassa samana päivänä, kun Estonia upposi, mulla on hyvin jäänyt mieleen, kun muistan, kun helikopteria lenteli ees takaisin Turussa, niin katsoin sitä pöytäkirjaa tuossa joku vuosi sitten, kun purkailin vanhoja varastoja, niin kiekko 6-7 rivissä oli siis 18 pelaajaa, jotka loi niin kuin merkittävän liigauran, ja 10 pelaajaa, jotka kymmenisen pelaajaa, jotka pelasivat A-maajoukkuetta ja tai NHL sen jälkeen. Että. Mut siihen se perustui, siihen massaan ja kova harjoittelu ei se sitä poistanut. Mutta se niin kuin muutti mun mielestä. Sen sitten samaan aikaan business-puoli myös kehittyi, kun Jallis otti Jokerit haltuun. Ja nämä kaksi semmoista sykliä vei selvästi eteenpäin niin kuin liigakiekkoa. Oliko tämä sitten myös nämä tietyt starat syntyi vähän siihen aikaan, että tuli näitä Koivuja ja Selänteitä? No siis se oli silloin, sain olla mukana häviävässä joukkueessa silloin, kun Jokerit voitti niin kuin Jalliksen ajan ensimmäisen mestaruuden, eli oliko se sitten 92, niin mä olin silloin siinä Jypin mukana, että mulla on semmoinen. Oli just tulossa, mutta Jypillä olet myös voittanut Suomen mestaruuden. Joo, mutta mulla on semmoinen, että mä oon sitä harvinaista porukkaa, että mä oon saanut olla mukana liigakarsinnoissa, sitten finaalissa voittamassa ja häviämässä, kuten myös on 4 sijaisijoja ja pronssimitalleja, että kyllä niin kuin liigassa on paljon saanut nähdä ja 900 ottelua tulee tässä ihan pikkuhiljaa täyteen. Niin minkälainen sun valmennusmetodi on ja valmennuskoulu on? Onko se muuttunut ajan mittaan? Minkälainen valmentaja sinä olet? Mitä pelaajat odottaa sinulta? Mitä he saavat sinulta? Että minkälainen valmentaja saa? No sitä itsehän on niin kuin vaikea arvioida. Aina voi olla tietenkin jonkunnäköinen kuva siitä, että minkälainen haluaisi olla, mutta toinen on se, että tietenkin se on muuttunut. Onhan se nyt kumma, jos ihminen ei muutu vuosien varrella. Ja toivottavasti se menee niin, että viisaus lisääntyy ja joskus voi miettiä toisenkin kerran asioita. Kyllähän tämä pitää olla niin kuin tärkeää, tämä asia, mitä tekee. Mutta sitten taas se rooli. Esimerkiksi tänä päivänä tässä valmennusryhmässä, missä on ammattilaisia ympärillä useita, niin mun mielestä päävalmentajan tehtävä on enemmän johtaa sitä toimintaa, jakaa töitä, ja se on semmoista niin kuin esikuntatyöskentelyä, että sieltä tulee eri sektoreilta informaatiota, mikä on jakamaton, niin on sitten se päätöksenteko. Et sitten tilannekuva muodostetaan informaation perusteella ja sitten tehdään päätökset. Ja sitten sitähän ei voi niinku millään huutoäänestyksellä tehdä, että joku päättää ja sillä sikari. Ei se sen vaikeampaa. Mutta ennen vanhaa tosiaan silloin, kun tätä aloitteli, tai sitten mä olin 12 vuotta niinku valmensin muualla kuin liigassa mestisjoukkueita, niin tietenkin siellä joutui tekemään myös kaiken työn ja tekemään päätökset, mutta se oli ihan hyvä. Se oli hyvä koulu. Perspektiivi laajentui. Niin, ja siinä joutuu tekemään niin kuin
matkavarauksista niin alivoimapeli ja kaikki siltä väliltä, että silleen, sillä tavalla sitä perspektiiviä siinä tuli ja ehkä se kuitenkin sitten oli, että näin kauan tämä liigaurakin on kestänyt, se oli ehkä se juttu, että joutu niin kuin itse opettelemaan tämän asian niin kuin monelta kantilta. Ja sitten toinen tärkeä asia, että mulla on ollut onni, että mä oon saanut olla erittäin monessa ensin nuorten maajoukkueprojekteissa ja sen jälkeen A-maajoukkueprojekteissa Suomessa ja sitten vähän muuallakin maissa, niin on saanut semmoisen oppimisen niin kuin muiden kautta katsonut, kun muut tekee. Sehän se parasta on. Ja sitten tekee itse johtopäätöksiä siitä, että mikä homma toimii ja mikä ei. Että monia kavereiden virheitä on kyllä toistanut. Ja on keksinyt siihen samaan vielä lukuisia omia virheitä. Ja omia ratkaisuja. Niin. Jos katsotaan noita projekteja vähän, olet tullut kuitenkin niin kuin liigaa voittamassa, olet tullut mestikseksi, olet tullut rakentamassa organisaatiota, jos mennään Mikkeliin, olet tullut uudelleen rakentamassa organisaatiota, jos katsotaan se JYPin 2000 vuoden alkupuoliskolla, ja sitten olet tullut olympiajoukkueessa, A-maajoukkueessa mukana, niin miten nämä projektit ja nämä erilaiset ympäristöt eroavat toisistaan ja miten valmentajan niin kuin perspektiivi ja luonne tulee tällaiseen aina erilaisen ilmapiirin sisällä? No ainahan se vaatii se ympäristön tutkimisen ja mikä on niin kuin tarve ja mitä kerrotaan, että mitä halutaan ja sitten mikä oikeasti siellä on se tilanne. Nehän on kaksi eri asiaa aina ja sitten osaa suhteuttaa niitä omia vahvuuksia ja omia heikkouksia siihen. Mutta kyllähän tämä niin kuin tiimityötä, tämä on paljon enemmän tiimityötä, mitä moni niin kuin ajattelee nykyään. Tämä valmennusprosessi sitten tähän liittyy todella paljon, siis koko tämä ympäristö, seura ja laajempikin kehä, missä kukin seura toimii. Että tuossa on ollut muutamia selviä, semmoisia, missä on ollut aivan selvä, niin sanotusti selvät sävelet, kun on mennyt Oulun Kärppi ykkösdivisioon aikaan, kun meni, niin se oli ihan selvä, että siellä on vaan nousutavoite. Tai Mikkeliin meni, niin siellä oli ihan selvä, että se oli kuitenkin niin kuin hobby-hockey-taso, että kakkodivisioona tasolta lähdettiin ensin nousu Suomi-sarjaan, silloin perustettuun Suomi-sarjaan, sitten siitä nousu ykkösdivisioonaan ja siitä ykkösdivisioona huipulle ankkuroituminen. Ne oli ihan selviä steppejä. Samaan Jyväskylään sitten menin viidennen kerran. Mähän kuusi kertaa itse asiassa tuossa mietin, että on mennyt johonkin JYP-nimiseen seuraa junioreista lähtien. Niin silloin kun menin sinne, niin sielläkin oli ihan selvä, että siinä pyydettiin, tässä on tavoite ja tässä on speksit, miten sinne mennään. Ja sillä tavalla niissä on ollut myös selvin se toimintaympäristö. Kaikille on ollut selvää, että mitä haetaan. Ja kaikki on ollut valmiit ymmärtänyt sen, että miten se ainakin yritetään tehdä. Heti alusta lähtien. Niin. Että sut haettiin näihin projekteihin jo niin, että se projekti oli kirkas, vai oletko mukana itse rakentamassa sitä projektia sitten? No kyllä Jyväskylä ja Mikkeli oli silleen, että mä olin siinä niin kuin vahvasti mukana siinä toiminnassa itse asiassa siitä lähtien, kun sitä ruvettiin miettimään, että onko se niin kuin mahdollista ja
miten se on mahdollista. Näihin liittyy myös sit se, että sit se ydinporukka, mikä niinku jalkauttaa se homman, niin se on aika tiivis. Se on aika tiivis aina se porukka, vaikka Jyväskylässä, niin siis Jukka Seppänen, Kari Tyni ja minä, niin me tehtiin todella tiiviisti. Niin kuin meillä oli voimanuolet erittäin voimakkaasti samaan suuntaan. Tai Mikkelissä sitten Jukka Toivakka, Matti Turunen ja itse, niin meillä oli sama juttu, että se oli hyvin tiivis se porukka, hyvin selkeä niin kuin targetti siellä ja erittäin voimakkaat liikkeet, että ei sinne niin kuin, ei niin kuin hiippailemalla menty. Radikaaleja muutoksia tarvitaan. Niin, kun muutoksia lähdetään tekemään, ne on kovia liikkeitä ja tietenkin pitää olla, niin kuin aina pitää mun mielestä olla, pitää olla halua ja pitää olla kykyä. Tehdä ne. Niin. Että ja sitoutuneisuus varmaan. Niin, ja sitten se näkyy, koska ainahan tässä leikissä niin se vaatii myös niin kuin taloudellista sitoutumista ja riskiottokykyä ja pitää olla halukkuutta siihen ja pitää olla kyvykkyyttä siihen. Yksin toinen ei riitä. Koska siihen tämä on mennyt kuitenkin, että tämä on niin kuin myös taloudellinen kysymys, kun muutosta lähdetään tekemään. Kyllä. Jos mennään näihin joukkueisiin vähän, niin sun pelityyliä on luonnehdittu sitä, että Risto pelauttaa puolustuksen kautta, niin allekirjoitatko tämän väitteen? No siis, eihän kaikkihan sitä tekee. Mun mielestä se on semmoista niin kuin populistista höpö hommaa. Jos sä meinaat pärjätä, tämä on hyvin yksinkertaista jääkiekko, että jos sä meinaat tässä pärjätä, niin sun pitää tehdä enemmän maaleja kuin vastustaja. Ja jos sä meinaat pärjätä, niin sun pitää puolustaa hyvin ja sun pitää hyökätä hyvin. Yksi, niin kuin toinen ei riitä. No sitten se määritellään jo, että tuo on tärkeää tai tämä on tärkeää tai sitä tai tätä, niin ne on vähän semmoisia, ne on vähän niin kuin tehty niin kuin markkinoille yksinkertaistuksia tai sellaisia, että tietenkin voidaan pelata, ajatella jääkiekkoa, että sitä voidaan pelata tavalla jos toisella, mutta jokaisella tavalla on, tai monella tavalla on voitettu ja pärjätty, monella tavalla on oltu pärjäämättä, siihen painotuksiin vaikuttaa aina käytettävässä olevat pelaajat, kun pitää kuitenkin muistaa, että valmentajan työ on sellainen, että pelaajat tekee sen valmentajan työn. Joku valmentaja kerran sanoi, että jos olisi täydellinen maailma, niin valmentaja voisi katsoa lehtereiltä sitä peliä, eikä tarvitsisi olla siellä vaihtoaitiossa. Niin, siis ei. Siis pitää muistaa, oli se mikä laji tahansa, niin pelaajat pelaa sitä peliä ja valmentajilla ei ole joustikkeja, millä ne ohjailee niitä pelaajien liikkeitä ja valintoja. Ja valmentajatyö on, pelitaktiset asiat on yksi asia, mutta se on vain yksi asia valmentajan työstä. Vähintään yhtä tärkeä, ellei tärkeämpi, on ilmapiiriasiat, mikä täällä vallitsee niin kuin kopissa ja kentällä ja kuinka selkeätä se arjen toiminta on ja sekin vaikuttaa siihen tulokseen todella paljon. Ja kuinka paljon valmentaja loppujen lopuksi pystyy hallitsemaan niin kuin kopin ilmapiiriä? Eihän sen tarkoituskaan ole hallita kopin ilmapiiriä, mutta sen tarkoitus on tehdä se arki, niin että syy- ja seuraussuhde on selvä kaikille. Silleen mä sen ajattelin, että tämä on loogista tai järjellä ymmärrettävää ja kaikki tietää, että jos me toimitaan näin tai näin, niin siitä on mahdollista, siitä seuraa asioita. Mutta se semmoinen turvallisuuden tunteen tuottaminen, niin ehkä sillä sanalla voisi sitä kuvata parhaiten. Onko tämä sun vinkki sitten nuorelle valmentajasukupolvelle kanssa?
että menestyksen ilmapiiri on se, että jos luodaan tämmöinen ilmapiiri, jossa on se turvallinen tehdä. Niin, siis turvallinen tehdä sitä työtä. Sitten tässä vaan on se toinen puolihan on tämä ulkopuoli tästä, niin kuin mitä me oikeasti tehdään täällä päivittäin ja miltä meistä tuntuu peleissä ja muuta. Ja sittenhän on se, että mitä muut näkee. Että tämä on kuitenkin melkein kuin elokuvan teko. Että muuthan näkee vaan sen elokuvan. Ei näe sitä prosessia rakentaa. Ei näe sitä prosessia eikä näe sitä action hetkeä eikä kuvattua määrää sen editointia. Niin, kaikkea miten se tapahtuu, että mutta tämähän on tämmöinen tosi elämän kaunit ja rohkeet. Tää liiga kaikkiaan me pyöritetään tässä ja täällä on voidaan olla mieltä aika nopeasti kaikista asioista ja aika helppo. Jääkiekon yksi suosiosalaisuus on se, että tässä on aika helppo olla asiantuntija ja kertoa asioita. Ja hyvä niin, koska silloin tähän niin kuin Suomessa tämä on hyvin populaaria, tähän pääsee paljon osallistua ihmisiä ja voidaan olla nopeasti sitä ja tätä mieltä. Ja sitten se on ihan hyvä, että tulee pelaajapersoonia esiin ja kaikkia sillä tavalla, mutta tämähän on kuitenkin niin kuin viihdettä. Sehän meidän tarkoitus on tuottaa niin kuin viihdettä ja puheenaiheita. Jos puhutaan vähän toista viihdestä ja persoonista, niin kyllä teikäläisen nämä lehdistötilaisuudet on noussut semmoiseen suosioon jo, että niistä puhutaan tuolla kulissienkin takana. Että mitä mietit niistä? Niin. No on niitä pienen ihmisen pieniä iloja kuitenkin tässä. Että. Mutta niin. Toinen asia, mikä tähän vaikuttaa paljon, on tähän työhön on vaikuttanut paljon ja oppinut huomaamaan sen, että kuinka paljon ne resurssit sitten oikeasti vaikuttaa tähän niin kuin menestykseen. Että mulla on niin kuin vahva näkemys siitä, että se kuva, mikä ihmisillä on, miten tässä tätä joukkuetta niin kuin rakennellaan silloin, kun joukkuetta rakennetaan, niin se on vähän erikoinen, että resurssikysymys on tässäkin. Ainahan on mahdollista, että tapahtuu, ja onneksi näin välillä tapahtuu, että ei pelkästään niin kuin lompakolla määritellä sarjataulukkoa, mutta kyllä se on niin kuin todella iso tekijä ollut tässä vuosien varrella. Ja niinhän se on kaikissa muussakin ammattiurheilussa. Että. Pitäisikö tuota vaihtaa sun mielestä, ottaa semmoinen pohjois-amerikkalainen säätärikää? No siis onhan tässä yritetty meilläkin tehdä kaiken näköisiä, mutta se on vähän vaikea. Se ei oikein istu näihin järjestelmiin. Mutta se on yksi iso tekijä, mitä mun mielestä on mietitty liigassa jo varmaan siitä lähtien, kun se liiga syntyi, tai viimeistään 80-luvun loppupuolelta, että isojen ja pienien seurojen ero ei pääse kasvaa liian isoksi, koska se ei palvele ketään. Ei. Eikä tätä sarjaa voi pelata 4 joukkueella. Semmoista kaipaisi lisää semmoista yhteisvastuullisuutta tästä liigasta. Edelleen on sitä mieltä, että enemmän pitäisi puhua siitä, että kuinka tämä liiga voi. Siitä voi ottaa mallia vaikka Pohjois-Amerikasta eri ammattilaissarjoista. Siellä puhutaan liigan edusta ja että se liiga voi hyvin. Liiga on mielenkiintoinen ja sitten seurat voi hyvin. Meillä on vähän vielä sitä, että siinä on vielä opettelua. Niin mikä olisi se suunta, mihin sä lähtisit muuttaa tätä liigaa? No, varmasti nyt kun tämä karsinnat palaa tähän takaisin, niin se tulee selkeyttämään tätä hommaa. Ja
ja kaikessa karmeudessaan, niin kyllähän se darwismi niin kuin periaatteessa pitäisi toimia tässäkin. Että heikot tippuva vahvat niin, elää. Niin. Mutta se, että mikä mä, että sitä ei niin kuin supista. Lajin suosio Suomessa perustuu siihen, että se on, sitä on laajalle levinnyt erinomaisten päätösten, kiitos erinomaisten päätösten, että halli verkkoa laajennettiin ja se on niin kuin todella merkittävä. Ja nykyään voi tulla lähes kylästä kuin kylästä suomalainen huippuammattilaispelaaja. Pelaaja lähtee liikkeelle, että samaan aikaan kun huolehditaan siitä kärjestä, ihan kärjestä, niin samaan aikaan pitäisi huolehtia sitten, että se koko ajan laajenee se ja pysyy vahvana myös se kanta siellä, mistä kaikki lähtee. Ja jääkiekon yksi etu, SM-liigankin yksi etu, millä tämä asema on saatu, niin on kuitenkin se päätöksentekokyky. Ollaan vähän samaa niin kuin täällä normaalityössäkin, että ollaan pystytty muodostamaan tilannekuva, ollaan tehty päätös, usein vielä hyvä päätös, mutta kaikki, jotka tekee päätöksiä, niin tietää, että sitten välillä tulee myös huonoja päätöksiä. Mutta siihen se niin kuin jääkiekon ja SM-liigan suosio mun mielestä perustuu. Mennään vielä vähän tähän, että mitä on se, mikä sä oot tuonut liigaan ja mikä on se, mikä susta jää jäljellä? Tai mikä on se, mitä sä haluat, että siinä susta muistetaan? No en mä usko, että mä mitään semmoista on tuonut tässä liigaan tai mihinkään muuankaan, mikä jää jäljelle. Että en mä nyt sellaisia kuvittele. Mutta mä oon saanut olla mukana näissä muutamissa projekteissa, missä on niin kuin yritetty ihan tosissaan muuttaa sitä vallitsevaa tilannetta. Ja se on hyvin palkitsevaa. Paras asia, ylivoimaisesti paras asia, tähän ne ihmiset. Raumalla 4 vuotta. Mä oon saanut sieltä tosi merkittäviä ihmissuhteita. Jyväskylän ajasta on lohdullista. Joka viikko soittaa useat pelaajat, jotka oli silloin mukana, jotka on edelleen kiekkotöissä jossakin muussa roolissa kyllä enää kuin pelaajana. Niin vielä niin kuin debatoidaan. Sieltä on jäänyt sellaisia juttuja, jotka on niin kuin muistona ja taas auttaa heitä eteenpäin. Nämä on ne isot asiat, nämä yksittäisten ihmisten kanssa tulleet kontaktit ja ne semmoiset yhteiset kokemukset, ne on ne parasta. En mä nyt kuvittele, että mitä sen kummosempia jälkiä tähän on jättänyt, muuta kuin toivottavasti niin ihmisiä. No sitä tässä, että kuitenkin oot valmentanut niin monessa joukkueessa niin monen kauden aikana, että varmaan he, nämä ihmisetkin muistaa, jos ne soittaa sulle joka viikko vielä. Niin, että siis jonkun kanssa ollaan enemmän kontakteissa ja joidenkin kanssa ollaan vähemmän kontakteissa, mutta kyllähän ne ihmiset on hienoimpia kuin mitkään tulokset. Ja tietenkin sitten semmoinen kilpaurheilun kiirastulessa karaistuneet ihmissuhteet, nehän on aika vahvoja sitten, että. Toki sitten siinä liittyy myös sitten semmoinen ehkä se heikoin puoli, että tai harmittavin puoli, että sitten kun välillä on käynyt myös niin, että nämä työsuhteet on päättynyt ennen sovittua aikaa, niin sitten se on vähäksi aikaa haavoittanut aina sitä hyvinkin kiinteätä suhdetta, mutta se on sitten lähes kaikkien kanssa aina palautunut sitten niin kuin normaaliksi tai tietenkin tässä ymmärretään aina myös nämä lainalaisuudet, mitkä tähän liittyy. Kyllä. Onko mitään muuta, mitä haluaisit vielä kertoa?
No tietenkin nyt viimeisinä vuosina sitten on entistä enemmän, kun tulee vähän perspektiiviä ja nähnyt tämän pitkän ajan, niin on tullut vielä semmoinen erityissuhde tämmöisiin, no jos sitä on siellä Porissa 30 vuotta käynyt tai jossakin muualla, niin on tullut se erityissuhde vielä siihen kilpailevaan seurayhteisöön, että vaikka nyt viidessä seurassa on valmentanutkin liikaa, niin sitten on paljon näitä, niin on löytänyt semmoisen sielujen sympatian myös vastustajien seuroihin ja faneihin. Ja nyt ihan viime vuosina on oppinut vasta niin kuin huomaamaan sen, ja se on aika uniikki ja se tuntuu aika hyvältä, vaikka se onkin semmoista, siellä ollaan vähän niin kuin vihollisen maalla, mutta siitä on tullut aika hieno, ja kiekkohan sillä tavalla hieno laji, että tässä kuitenkin tämmöinen, vaikka tämä on kovaa kamppailua kaukalossa ja kabineteissa, mutta pelitapahtumassa tämä on aika, siinäkin on semmoinen yhteisö, joka tuntee veljeyttä ja sisaruutta keskenään. Ja se on, siitä on oppinut nauttia, se on aika arvokasta. Sen näkee tuolla kun valmentaja kanssa kävelet, niin siinä näkyy semmoinen yhteisöllisyys. Kuin joo. Ja sitten myös tarkoitan tässä, niin ihan kun sinne mennään sinne vieraspaikkakunnalle ja siellä on se ympäristö, siellä on ovivahtimestarit ja siellä on vastustajaseuran työntekijät ja fanit. Ja mehän leikitään semmoista leikkiä niin kuin porukalla. Hmm. Ja sitten siinä se sisältää myös semmoisen respektin, joka on tosi, ihan viime vuosina on oppinut vasta ehkä huomaamaan sen, ja se tuntuu todella, todella hyvältä. Jatkatko tätä, että sitten kun jos jäät eläkkeelle nyt, niin meetkö vielä jääkiekkootteluihin? No enhän mä eläkkeelle jää. Mä lopetan vaan päävalmentajan työt. Mitäs sä jatkat? No se aika näyttää. Mä en todella tiedä, mitä tässä seuraavaksi tekee. Kyllä mä jotain jääkiekkohommia varmaan haluan tehdä, koska en mä nyt usko, että tässä uudelleenkoulutukseen enää lähdetään, mutta päävalmentajatyöt nyt saa jäädä tältä osin kyllä tähän. Aika näyttää kyllä, tekevälle aina töitä löytyy. Sopimus ei ole vielä allekirjoitettu mennäkään. Ei ole vielä, kun ei tiedä vielä mihin pitäisi allekirjoittaa. Pitää kysyä vaimolta. Mitä saa lähteä? niin. Kiitos tästä haastattelusta ja kiitos näistä kausista ja tsemppiä tulevaan. Joo, kiitos ja anteeksi. Se on just meikäläisen oloinen päätös.